Elikkä nyt on mehukeksien oma näytelmä. Ja tässä olisi roolihenkilö. Helena Niijata, kun mä esittelin prinsessa Ruusunen. Lumikki. Lumikki. Tukkima. Rölli, jolla on yksi pelottava hammas. Kolme dinosaurusta. Dinosaurukset voi vaikka kumartaa tänne yleisöön päin. Ja robot. Joo. Ja sitten kolme robottia ja kaksi seeraa. Nyt on tapahtunut sillä tavalla, että linnassa on hirveän sotkuista. Ja prinsessat alkaa siivoamaan. Ja seeprat tuli tänne tekee junarataa. Ja dinosaurukset ja robotit voi mennä. En jaksa enää. Ja sitten alkaa toisiakin prinsessoja kyllästyttää. Ja he päättävät tehdä mitä? Mitä ne sittenkin? Mennään nukkumaan. Mutta mitä tapahtuu, kun prinsessat menevät nukkumaan? Paikalle ilmestyy hirmuinen ja dinosaurukset. Robotti. Mä tiedän, ja tiedän, päässä jäi mutteri.
kertaa, jollet sinä opeta. Ei se osaa vertaa, jollet sinä opeta. Me hokeen sekin, että omille penkeille istuu.